koska joulupukin hinnoittelu on noussut, tavallaan kertoo siitä, sekä myös iloisesta yllätyksestä, mikä seuraa, kun liittyy sosiaaliseen mediaan. Taulun nimi on Facebookin pukki. Tänä vuonna päätin pukin ajoissa tilata, enkä viime vuoden tapaan joulua pilata. Paikallislehden selasin, ilmoitustaulun katselin ja joulupukkibudjettiani kelasin. Mut oli pukki nostanut härskisti hintaansa, sillä hinnalla moni vilauttaa jo pintaansa. Silloin jotain on pielessä, pelkkä rahastus mielessä, jos samalla hinnalla lentokoneella käyt Rovaniemessä. Siitä närkästyin ja istuin ääreen läppärin. Valituskanava netti nykyään on näppärin. Sivustoille kirjoittelin, pukin hintaa valittelin. Ehkä hyvän maun rajaa jopa hieman alittelin. Siinä sitten erään linkin jälleen avasin. Ääniväristen sen tarjoustekstin tavasin. Oli pukki sähköinen tutustumistarjouksen sosiaalisen median tarjoama ilmainen. Jos on nettiyhteys vakaa, no nyt on DNA 300 megatavua, kaiken ilmaiseksi jakaa, näin se on. Nykyään mainosmarkoilla maksetaan kaikki meidän kulme. Nopean tilaajan etu, ilmoita tili, Nordea F2. Salasanat, Ismogri, sekä hetki 15.11. Se oli Facebookin pukki. Nykyään myös Meta. Facebookin pukki. Ilmainen.